Saatana, ei tästä tuu perkelettä. Kun saatana ite rassaamaan, ei saatana huoltomiestä tänne soo. Ei helvetti voi olla totta. Ei muuta kuin työnnetään meille vain näitä hommia. Ei helvetin saatana. Ei tänne sovi sormet, joudun uskoon, perkele, ei helvetti. Viimeiset katki ja saatana, voi vittu saatana näitä nakkisormia. Perkele, minä nuohin rapsin pois. Ei tästä tuu mitään. Ei varmasti tuu. Eikö näillä pian takkuu ollut? Ei saatana, ei minkään näköistä. Soittakaa takkuu miehelle ja tulukkoon se hoitamaan nämä hommat. Kävisi herrat ite katsomassa joskus näitä, ei mitään sitä tyhjää. Ei niitä soa toimistopöydässä, vaan istutaan saatana ja täytekakkuu syypää sitten vaan saatana vikki. Kunnon pikki. Saatana on se tämä laitosmiehen homma tänne. Perkeleen. Ei tuu vittu vaan kyllä saatana. Ei, kyllä tämä ei onnistu. Olkoon. Saatana laittakoon toiset. Minun paikka olkoon nyt tämä.